Oikein hyvää 5. joulukuuta! Tää päivä menee älyttävän nopeasti. Mut hyvä niin, koska uusi vuosi. Ja meitsillä on uudet kuviot tulossa, joten odotan innolla niitä. Mut hei, niistä tulee myöhemmin tietoa enemmän, kun asia on enemmän selvillä. Mutta tämän 5. joulukalenterin aiheena on esitellä UV-paalolla tehty teokset. Ja täällä joku puhuu. Hiljaa. Pilat mun videon. Noniin. Joten. UV-valolla tehdään hienoja maalauksia, etenkin minä teen. Nyt tää pilas toi saatana TV minun mainospuheeni tässä. Mutta any fucking ways. Mä esittelen mun teokset, joissa on UV-efekti. Ja mä oon aloittanut UV-maalilla tekemään 3 vuotta sitten. Eli pikkuhiljaa tää UV-valo on mun osa brändiä. Kaikki eivät pysty väitä ei välttämättä omista UV-valoa, niin se ei sitten näy pelkällä pimeällä, eli sä tarvitset efektin tai sen lampun, UV-lampun, jotta tää teos näkyy ja hohtaa pimeässä paljon paremmin. Mut eiköhän sitten aloiteta, joten laitetaan filmi pyörimään. No niin, aloitetaan näistä 2 maalauksesta. Nää on tällä hetkellä varattuna. On ostaja ottanut yhteydenoton taide.net-sivustolta. Joten odotan vielä vastausta heiltä, että miten toimitaan lähetys. Joten ei näistä varmaan hirveä muuta voi esitellä kuin, että tämä Darkness Cow on tehty vuosi sitten. Ja olen tosi ylpeä, tämä on mun yksi parhaimmista teoksista, mitä mä oon tällä hetkellä tehnyt. Ja oli aikamoinen shokki siitä, että mulle on tälle ostaja. Ja taiteilija joutuu myös luopumaan suuremmasta taideteoksesta, mitä on tällä hetkellä tehnyt. Ja olen, kuten sanottu, vieläkin hämmilläni, että ihmiset on löytänyt minut ja haluaa ostaa mun taidetta. Eli suurkiitos heille. Tässä on Moodi taideteos, joka on tehty yhdessä ystävien kesken puistossa. Tätä on jatkettu 2 kesää ja nyt 3. kesää ei tule. Valitettavasti. Ja tää on niin hauska taideteos sinänsä, kun sä voit itse päättää suunnan, miten sä haluat tämän taiden maalauksen olevan seinällä. Eli tähän ei oo vielä laitettu taakse tukilankaa, koska kuten justiin sanoin, asiakas saa itse päättää, miten päin tämän laittaa. Ja tässä löytyy tosi paljon yksityiskohtia. Tämä on myös tosi kaunis ilman tätä UV-valoa, mutta tämä on aika tämmöinen, niin kuin, mitä voisi sanoa, psykedeellinen taideteos. Ja kiitos niille ystäville, jotka on tätä ollut mun kanssa tekemässä. Sitten mulla löytyy lattialta pelkkänä kankaana tämmöinen Bear in the Sunset -maalaus. Eli tosiaan siellä on mettää ja takana on toi aurinkolasku, jossa sitten heijastaa tuolta mereltä tai joesta, mitä se nyt itse haluaa. Tämän tarina oli siitä, lähti siitä, kun kaverin kanssa oltiin koskella piknikillä ja näin pilvenmuotoisen karhun. Otin valokuvan ja sitten oli noita mettää siellä takana ja tietenkin aurinkolasku, anteeksi, kuvan mukaan. Ja tääkin on tällä hetkellä myynnissä, mutta valitettavasti se ei ole kehystetty, että se tulee pelkkänä kankaana, jos haluat sen ostaa. Ja jos haluat sen ostaa, niin voin kyllä hommata siihen kehykset. Tai sitten saat itse päättää, millaiset kehykset ja hommata itse kehykset. Mutta tosiaan halvalla lähtee ja tämäkin on myynnissä mun verkkosivulla. Täällä taustalla näkyy
minun lapsiperhe, Mannekiin perhe, joka on ostettu kirpparilta 30 kaikki yhteensä, muistaakseni. Ja nääkin on hieno sisustustavaraa, mikäli kiinnostuu ostamaan, niin saa ostaa pois. Oi, ja se käy jo. Hei, kiitos paljon kun katsot loppuun asti. Oli yllättävän pitkä video. Taisin nukahtaa tässä vähän niin kuin kesken. Mut hei, jos olet kiinnostunut ostaa mulle teos, valmis oleva teos, niin please laita yhteenoton täältä taidesivu.net osion kautta. Siellä on semmoinen yhteistietolomake, niin laita siihen sun omat tiedot, jos oot kiinnostunut esimerkiksi tästä teoksesta. Mutta jos tää teos on sun mielestä liian kallis ja haluat vähän neuvotella hinnoista, niin please ota siihen myös yhteyttä tai kerro siitä, että haluaisit neuvotella hinnoista, niin sovitaan sitten sulle sopiva hinta. Tai jos sä haluat jonkun tilaustyön, eli sulla on joku kuvio valmiina, niin please laita tähän sähköpostiosoitteeseen sen tilauksen tiedot, eli koko, väri, tuleeko UV-valolla ynnä muuta, ja neuvotellaan sitten siitäkin hinnoista, mikä kiinnostaa mun taidekäsiala. Joo, tässä oli luku numero 5, ja huomenna sitten taas numero 6, jatketaan eteenpäin, joten huomiseen, bye!